Moi! Mä oon miettinyt tänään tosi paljon unelmia ja haaveita ja mä oon miettinyt, että minkälaisia unelmia mulla on itsellä ollut. Esimerkiksi mulla oli semmoinen unelma, että mä haluan mennä opiskelemaan psykologiaa ja sinnehän on tosi vaikea päästä. Ja mun vanhemmat oli aina sitä mieltä, että pitäisikö sun katsoa joku niinku realistisempi vaihtoehto ja että siellä on niinku tosi paljon hakijoita ja tosi vaikea päästä. Ja mä melkein itsekin aloin uskoa siihen, että ehkä se on liian vaikea tavoite. Mutta sitten mulla oli semmoinen virolainen kaveri, joka kannusti mua ja oli silleen, että totta kai sä haet sinne, että jos sä haluat sinne, niin sä haet sinne. Ja sitten mä päätin hakea ja sitten mä pääsin sinne. Ja nykyään mä oonkin sitä mieltä, että oikeastaan unelmien, niiden pitääkin olla aika korkealla. Tai jossain oli myös semmoinen lause, että jos sun omat unelmat ei pelota sua, niin sun unelmat on liian pieniä. Ja mä oon oikeastaan ihan samaa mieltä. Ja mä oon niin onnellinen, että mulla oli semmoinen ystävä, joka kannusti mua eteenpäin ja uskoi muhun ja niin kuin patisti mua oikeastaan, että mun täytyy hakea sinne. Ja jos teilläkin on tommoinen tilanne, niin ehdottomasti sanotte sille kaverille, että tietenkin pitää mennä kohti niitä unelmia. Et jos sulla on vaikka moottoripyörä, jolla sä haluat ajaa, niin tietenkin sä ajat sillä. Täytyy olla unelmia ja täytyy tarttua hetkeen. Niin mä ajattelen.